hyvää päivää kaikki. Ja se sitten. Olemme Espoon musiikkiopiston aikuisten taikoryhmä. Ja tänään aiotaan esittää teille tämmöinen pieni Hatsujo taiko-tyylinen esitys. Hatsujo on siellä Tokion eteläpuolella jossain keskellä merta oleva pieni saari, jossa on tämmöinen oma tyyli soittaa taikoa, jota soitetaan yhdellä rummulla aina kahden ihmisen voimin kerrallaan. Toiselta puolelta soitetaan perusrytmiä ja toisella puolella improvisoidaan. Me ollaan saatu mukaan nyt Helsingin yliopiston anime- ja manga-yhdistys Jaman rohkeita vapaaehtoisia täältä yleisön joukosta kokeilemaan myös tätä improvisointipuolta.